Tervetuloa lämpimästi kaikki. Vähän tulee vettä niskaan. Kuulkaas, ei välitetä. On sitä soitettu ja oltu festaroi pahemmiskin säissä. Eikö näin? Eikö näin? Hyvä fiilis kaikille. Lähempään pois. Me otettiin tänään poras miehistä mukaan, koska tiedettiin, että tämä osa Pohjanmaata on hyvin vahtivaa yleisö edustaa. Toni on ollut bändissämme hitto viekö yli 10 vuotta, paljon yli 10 vuotta. Kepa on 8 vai 9 vuotta, kun sä oot. Toni ja Kepa, teidät punnitaan neuvolas, koska me ollaan Kaitsukais oltu tässä bändissä 43 vuotta. Ja nyt ohjelma se eteenpäin. Ja kunnon aplodi karjalaisen sisaruksia. Anna ja Kaisa. Maistakuuta. Spice Girls! Tervetuloa lava. Tässä. Kiitos kovasti.